siitä viivasta. Ahonen toimittaa maalin! Toni Koivisto! Toni Koivistolla on malttia ja Koivisto nostaa rystyltä Lukon 1-0 johtoon ylivoimalla. 12.48 pelattu ottelun avauserää. Ylivoimamaalilla Lukko siirtyy Satakunnan derbyssä johtoon. Skala uudestaan. Laidan kautta Ramstedt. Ramstedt pelaa maalin kulmalle Koivisto ja Chris van der Velde on paikalla ja lyö karat sisään 2-0. No niin, jos on ollut liigan heikointa ylivoimaa, niin tänään 2 ylivoimaa, 2 maalia. Se on tasan 100% maalin tekijänä Chris van der Velde. Ramstedt jättää Niskalalle, Niskalalta loistava syöttö ja siinä on Koiviston seuraava paikka, mutta Kiviaho. Hän ottaa nyt mukavia torjuntoja. Ramstedt seuraava paikka ja rannikko tykkilaulu! Janne Niskala 3-0 ja tämä ylivoima on nyt täysin laitonta. 3 ylivoimaa, 3 maalia, komea syöttö ja tuohon paikkaan kun kapteeni Janne Niskala pääsee, niin tulos luetaan isolta taululta. Tämä rannelaukaus ei jätä mitään S-vahdille. Tola. Kiekko kimpoilee laidalle. Inzam ehtii tilanteeseen. Saha. Saha yrittää maalille. Saa vielä kiekon uudemman kerran. Sitten on Inzamin paikka. Laukaus. Kähkönen torjuu, mutta ei saa kiekkoa. Siitä se tulee. Ässien kavennus. 1-3. Marko Inzam pistää kiekkoa maalille. Näyttää siltä, että Kähkönen kesyttää. Mutta siellä se on kiekko maalissa. Ja kahden maalin päähän hiipii Ässä. Mujin nostaa. Lukko pääsee kääntämään. Teemu Ramstedt